Jatketaan viime viikon lopulla. Mulla piti olla kaikki kunnossa mun viikonlopuviettoa varten. Kännykkä oli tallessa, lompakko oli taskussa, avaimet oli messissä. Mut sit mut valtas sellainen outo tunne, että jotain puuttuu. Siis jotain puuttuu. Ja missä on presidentti Putin? Sitä ihmetellään ja huhuja riittää. Missä mun Putin on? Siis Putin ehti olla alle viikon poissa julkisuudesta ja heti ympäri maailmaa kysyttiin, missä Putin? Jos Sauli Niinistö olisi hukassa viikon, niin ketään ei kiinnostaisi. Ei, koska Saulilla on vaan periaatteessa kolme paikkaa, jossa sen on pakko olla. Itsenäisyyspäivän vastaanotto, uuden vuoden puhe ja Jennin rippijuhlat. Mutta Putinista siis huhuja riitti. Yksi ensimmäistä oli, että Venäjällä on käynnissä valtataistelu. Toinen oli se, että Putinille oli syntynyt lapsi. Ja tässä vaiheessa moni ajatteli, että voi kun tämä pitäisi paikkansa. Putin saisi vauvan ja se toisi esiin Putinin pehmeän puolen. Ja se jäisi kotiin hoitamaan sitä lasta ja lopettaisi Ukrainan sodan. Mutta spekulaatiot kuitenkin jatkuu ja Helsingin Sanomat huomautti, että edes Obama ei tiedä Putinin olinpaikkaa. Joka tietenkin herättää kysymyksen, että miksi Obaman pitäisi tietää, missä Putin on? Ei Obama ja Putin ole mitkään Riku ja Tunna. Tai Matti ja Teppo. Ei, Obama ja Putin on enemmänkin Matti ja Mervi. Mut sitten ruvettiin puhumaan Putinin terveydentilasta ja kun mitään varmaa tietoa ei ollut, niin tuntui, että aina kun tuli uutinen, niin sen piti olla jotain edeltäjänsä pahempaa. Ensin kysyttiin, että onko Putin sairas vai muuten hukassa. Sitten arveltiin, että sillä on flunssa. Sitten puhuttiinkin jo selkävaivoista ja seuraavaksi Putinilla olikin jo syöpä ja lopulta Putin olikin sitten jo kuollut. Mut sitten pitkään hiljaa ollut Kreml kertoi jotain uutta. Kremlin mukaan Putin palaa julkisuuteen maanantaina, jolloin hänen on määrä tavata Kirgisian presidentti Pietarissa. Kirgisian presidentti? Siis jos mä olisin palaamassa duuniin takas sen jälkeen, kun mä oon ensin saanut lapsen, sairastunut syöpää, lopuksi kuollut, niin mun viimeinen henkilö, jonka mä haluan tavata, on Kirgisian presidentti. Mut juuri niukkasanaisuudellaan Kremlhän onnistui kutkuttamaan ihmisten mielikuvitusta ja suomalaisasiantuntija sanoikin, että Venäjällä rakennetaan odottamisen kiimaa. Mikä on tosi voimakas ilmaisu. Esimerkiksi itse olen kokenut odottamisen kiimaa viimeksi silloin, kun mä odotin postimyynnistä tilattua Rambo-puukkoa. Pari-kolme vuotta sitten. Mutta no, siis odotuksen kiima tarttui myös meihin suomalaisiin. Kreml siis sanoi, että Putin tulee maanantaina, mutta riittikö se meille? Ei riittänyt. Me haluttiin, että se tulee jo sunnuntaina. Ja siksi tilanteen kehittymistä piti sunnuntaina seurata parin tunnin välein. Venäjällä presidentti Vladimir Putin ei ole vieläkään tullut julkisuuteen. Venäjällä presidentti Vladimir Putin ei ole vieläkään tullut julkisuuteen. Venäjällä presidentti Vladimir Putin ei ole vieläkään tullut julkisuuteen. Venäjällä presidentti Vladimir Putin ei ole tänäänkään ilmaantunut julkisuuteen. Näin. Siis kaikki oli niin kiinnostuneet siitä, että milloin se Putin tulee, että jos joku olisi ilmoittanut, että hei, mulla olisi täällä Boris Nemtsovin murhaaja selville, niin kaikki olisi valittu, joo, mutta milloin Putin tulee? Mutta siis Kreml sanoi, että Putin ei tule vielä sunnuntaina, vaan Putin tulee maanantaina, ja sitten maanantai tuli. Hyvää iltapäivää uutisista. Venäjän presidentti Vladimir Putin on esiintynyt julkisuudessa ensimmäistä kertaa puolentoista viikkoon. Näin, kerrankin Kremlin sanaan saattaa luottaa. Mutta lopulta voidaan tietenkin kysyä, että mistä se kertoo, että maailmalla haluttiin niin kiihkeästi tietää, missä Putin on? No se kertoo siitä, että Putinia pelätään. Ja samalla tavalla kuin kauhuelokuvissa, esimerkiksi Tappajahai-leffassa, pelottavimpia on ne hetket, kun sä et tiedä, missä se hai on. Ja samalla tavalla Putinin kanssa pelottavimpia on ne hetket, kun sä et tiedä, missä Putin on. Mut nyt meillä on yhteys Moskovaan, jossa on Noin viikon uutisten erikoistoimittaja Tommi Tuominen. Tommi, mitä sä olet saanut selville? No siis, sitähän monesti sanotaan, että Venäjän media nimenomaan vääristelee tietoja, mutta täällä olleena nyt hetken aikaa, niin voin sanoa, että kyllä tässä tapauksessa se on länsimainen media, joka puhuu täyttä puppua. Mitä sä tarkoitat, Tommi? No siis esimerkiksi Suomen mediassahan on kerrottu tästä Putinin syövästä, mutta onko kerrottu, miten siinä kävi? No ei ole. Lukisitte esimerkiksi Traktor Gagarin lehteä, erittäin hyvä julkaisu, ja siinä kerrottiin nimenomaan, että Putinilla oli syöpä, mutta hän voitti sen puristamalla kasvaimen kuoliaaksi paljain käsin.
Jukka, free your mind! Ei, siis ei tässä nämä puheet siitä, että Putinille syntyi lapsi Sveitsissä. No siis tämä on taas tätä lännen propagandaa. Siis Putin sai kyllä lapsen, mutta ei Sveitsissä, vaan Israelissa ja tarkemmin sanottuna Betlehemissä. Siellä hän hedelmöitti tyttöystävänsä, mutta pelkällä katseella. Tämän jälkeen Putin kuoli, hänet ristiinnaulittiin, hän kuoli uudelleen, nousi ylös taivaaseen, jossa istuu itsensä oikealla puolella. Tommi. Joo, arvaan mitä meinaat nyt, Jukka sanoi, että ei ole todisteita tästä. No onpas! Esimerkiksi Novolaika Virgin aikakausilehdessä julkaistut lyijykynäpiirrokset ovat hyvin todennäköisiä, sekä Sputnik Kaalin lehden toimittajan hyvin realistinen uni kertoo toista. Jukka, read my lips, lähteet kunnossa. Mutta Tommi, Putin on nyt siis löytynyt ja kaikki on hyvin siellä veneellä, eikö niin? No kyllä, ja ei, siis Putin hävisi taas viime yönä julkisuudesta siinä 9 maissa illalla. Tosin hän ilmaantui taas tänä aamuna aamu 9:ltä takaisin julkisuuteen. Mutta missä oli Putin näiden 12 tunnin aikana? No olisiko esimerkiksi voinut olla vaikka nukkumassa? Jukka, ethän sinä nyt voi ruveta spekuloimaan ilman mitään faktoja! Kiitos Tommi Tuominen ja Moskova!